Hei ja tervetuloa seuraamaan Zero Hobby Horsesin My Dayta. Mä oon tosiaan Jaana ja pääsette nyt seuraamaan mun päivää. Tänään on lauantai, joka on viikonloppu ja periaatteessa ei olisi työpäivä, mutta mä yleensä teen töitä viikon jokaisena päivänä, kuten varmasti tänäänkin. Mä heräsin siinä noin 8:15. Perusasiat, mitä mä teen sen jälkeen, kun mä oon herännyt, mä nousen ylös, puen vaatteet päälle, sen jälkeen mä kävelen mun vesipullon kanssa keittiön, täytän sen ja otan itselleni jotain juomista. Tänään juomaksi valikoitui appelsiinimehu. Sen jälkeen mä kävelen tän juoman kanssa tonne mun työhuoneeseen, mutta palaan sitten, käyn vessassa ja ruokin kissat tässä välissä. Elikkä aamupalaa niille. Meillä on tosiaan 3 kissaa. Lissu ja sitten nämä valkoiset pojat, Santtu ja Nyytti. Sen jälkeen lähestulkoon joka aamu mennään tonne tietokonepöydän ääreen ja käynnistetään sieltä tietokone, jotta mä saan kaikki päivittäiset asiat hoidettua tietokoneella alkuun. Eli tarkistetaan, onko tullut uusia tilauksia Etsiin tai verkkokauppaan ja sitten kirjataan ne ylös. Ja sitten tietysti katson sähköpostin, onko tullut jotain viestiä, samaten Etsi-viestit ja muutenkin, jos on tietokoneella jotain niin kuin hoidettavia asioita, niin ne. Ja sitten riippuen, onko mulla tilauksia, niin mä lähden joko tekemään tilauksia tai ainakin etsimään materiaaleja niitä varten, tai sitten mä jään tietokoneelle tekemään töitä. Ja tänä aamuna nyt mulla ei ollut yhtäkään uutta tilausta, koska mä just eilen illalla tein kaikki tilaukset ja pakkasin. Tai no yksi tilaus on, verkkokauppaan tuli eilen illalla myöhään, mutta mä odotan vielä 9 asti, josko se tilisiirto näkyisi mun pankkitilillä, niin voitaisiin sitten kuitata se maksetuksia tehdä, mutta sitä en tee nyt tässä vielä, koska kello ei ole 9, niin sitä vähän pitää odotella. Mutta joo, sitten oikeastaan mitä mä tietokoneella tekisin olisi yleensä näin aamulla, kun on energiaa ja hyvin motivaatiota, niin mä editoisin jotain videoita tai tekstittäisin videota. Ne olisi niin kuin ne yleisimmät asiat, mitä mä lähden tekemään. Mutta koska nyt ei ollut videoita editoitavana eikä tekstitettävänä, niin mä kirjoittelin 3 lyhytvideon kuvaukset ja myös sitten tietenkin ne englanninkieliset kuvaukset sinne. Näihinhän nyt ei tule tekstitystä, koska mä en puhu näillä lyhytvideoilla eli short-videoilla. Sitten kun mä sain sen tehtyä, niin mä jaoin ton mun eilen julkaiseman Reelsin eli lyhytvideon tonne Instagramin storyin, että useammat ihmiset sen näkis sitten. Ja sitten sen jälkeen piti vaihtaa noihin lyhytvideoihin, jotka nyt on siis julkaisematta ja joille mä just tein ne kuvaukset, niin piti vaihtaa toi pikkukuva eli thumbnail niihin. Ja jostain syystä sen pystyy tehdä siis vaan täällä puhelimen YouTube-sovelluksessa, että ei tietokoneella, niin tehtiin se. Ja täällä nyt päivitetään tämä sivu, niin näkyy uudet kuvatkin täällä. Kas näin. Sitten jatkoin vähän verkkokaupan päivittelyä. Eli mä oon tässä justiin lisännyt uusia myyntituotteita ja sitten vielä pitäisi lisätä. Mulla oli täällä nyt nää nylon, martingaali ja rintaremmi, johon kirjoitin vielä sitä niin kuin myyntitekstiä niin sanotusti, että mikä se on. Ja katoin, että kaikki värivariaatiot on saatavilla. Ja sitten, että englanninkieliset versiot on myös näistä. Kuvatekstit laitoin sun muuta. Näitä en vielä julkaissut, koska mä odotan mun nylon-tilausta. Jotta sitten kun mä saan sen tilauksen, niin sitten voin julkaista vasta. Koska mulla on tällä hetkellä nylon-värit aika lopussa. Yksi niistä uusista tuotteista, mitä mä oon tässä nyt lisännyt, on strassimartingaali. Ja se oli tarkoituksena myös lisätä Etsiin, joten aloin sinne lataamaan kuvia ja tehdään sitten Etsiin myynti-ilmoitus tai myyntilistaus, jotta sitä pystyy myös Etsin kautta ostamaan. 9:30 maissa pieni pelailutauko. Pelasin Wild Horse Islandsia. Sinne on tullut tää uusi Rescue Island-päivitys ihan hiljattain. No niin, kello on noin 10:30. Laurikin heräsi ja lähti töihin, niin nyt voi alkaa puhumaan. Nyt meillä on päivän toinen juoma täällä. Vettä jääkuutiolla, limeä ja appelsiini. Jäitä siellä. Tää päivä töiden suhteen tulee olemaan varmaan aika lailla sellainen, että hypitään asiasta toiseen. Ja voi olla, että istun aika paljon tietokoneella, koska kuten varmaan sanoin tässä jo, niin tilauksia ei ole muuta kuin sitten toi yksi grippiohjetilaus, jonka vahvistin maksatuksia aamulla. Jos tilauksia tulee päivän aikana, niin tietysti niiden mukaan sitten mennään. Jotta jos mulla niin kun lähtökohtaisesti ei ole eiliseltä jäänyt tekemättömiä tilauksia,
niin kuin nyt ei ole jäänyt, muuta kuin sitten toi yksi tilaus, joka oli tullut myöhään eilen illalla. Tällaisina päivinä mennään sen mukaan, mitä tulee uusia tilauksia, niin otan ne ylös ja sitten kun on sellainen sopiva määrä, vähän varusteista riippuen vähintään 2, niin sitten mä lähden mahdollisesti tekemään niitä. Ja tietysti jos on hevostilauksia tai teen myytäviä, niin sitten edistetään niitä. Mä oon justiin edellisen tilauserän saanut tässä tehtyä valmiiksi ja mulla olisi tuolla nyt niin kun työn alla 2 uutta kynäkepparia, niin niitä tänään edistetään, ne tulee sitten myyntiin. Mutta sitten muuten tällaiset päivät aika pitkälti, kun mulla ei ole tilauksia, niin jos mulla vaan on motivaatiota, mä oon aika paljon justiin tietokoneella. Kuten aamulla nähtiin, niin päivittelin verkkokauppaa ja etsiä. Ja sitten paljon tietysti editoin videoita. Ja tässä niin kun, päivän mittaan ylipäätään kuvaan videoille. En nyt tietenkään joka päivä, mutta useampana päivänä viikossa justiin lyhyt videoille etenkin. Ja sitten tietysti kuukausiblogeille aina kerran pari viikossa tulee kuvattua. Ja sitten tietenkin, jos on joku videotyön alla, kuten tänään on My Day, niin sitten sillekin kuvataan vähän enemmän. Ja kissalla alkaa leikkiaika. Mutta joo, tällaista, no nyt työn alla ei ole yhtäkään videota, että mä oon saanut aika ison läjän short-videot justiin eilen editoituu ja sitten myös ton pitkän videon, jota mä teen, niin siitä mä sain kaikki klipit, mitä siihen on kuvattu, niin valmiiksi editoitua, jotta nyt niin kun ei ole työn alla mitään videota tällä hetkellä, muuta kuin sitten tää My Day. Toki nyt, mitä varten mä oon kuvannut, niin yksi short-video olisi, jota voisin alkaa editoimaan. Lissu tulee tänne taas huutamaan. Mutta muuten niin kun nyt ei pitäisi olla videoita, joita voisin editoida tai sitten tekstittää. Ne on saatu niin kun pois alta. Nyt on tosiaan lauantai, jotta on tuossa viikolla hyvin ehtinyt sitten editoimaan ja tekstittämään. Mutta joo, en tiedä. Tää tulee ehkä olemaan vähän tällainen peukaloiden pyörittelypäivä, kun ei justiin ole tilauksia. Ainakaan tällä hetkellä, niitä voi tietysti päivän aikana aina tulla. Mä nyt oon tässä aika paljon tehnyt kaikkia uusia myyntivarusteita. Mä en ehkä jaksaisi niitä lähteä taas tekemään. Nyt vois pitää niissä taukoa. Mä oon aika paljon lisäillyt kaikkia uusia tuotteita taas tonne verkkokauppaan. Mikä tarkoittaa sitä, että mä olen tehnyt tässä nyt lähipäivinä aika paljon varusteita. Mutta katsotaan, jos inspiraatio iskee. Noista tällaisista jämänauhoista voisi ehkä jotain askarrella. Mutta katsotaan. Muutenkin tässä kohtaa nyt tuntuu vähän, että tänään tulee olemaan niin kuin motivaatio-ongelmia. On vähän sellainen niin kuin, low energy day, eli ei ole paljon niin kuin energiaa ja tuntuu, että motivaatioitakaan ei hirveästi tule olemaan. Ainakaan niin kuin keskittyä kauan yhteen asiaan. Ehkä sitten hypitään asiasta toiseen. Mut joo, katsotaan mitä päivä tuo tullessaan. Tänään nyt koska on lauantai, niin voin suota itselleni sen, että tänään ei tarvitse tehdä täyttä työpäivää. Joo, mulla on täällä eilen pitkästä aikaa tein tätä mun kanavatyötä, jonka mä oon joskus lapsena aloittanut, niin se jäi tänne pöydälle. Laitetaan sitä vähän tonne sivuun. Mutta katsotaan nyt materiaalit noita grippiohjia varten ja sit mä niin kun, teen ne valmiiksi tässä liimausta ja ompelua varten, jotta kasataan ne. No joo, ja tässä oli tosiaan loput tästä mustasta grippinauhasta. Se on ollut nyt vähän mennä tälle kierroon, kun se on ollut rullalla. Mut joo, tässä kohtaa mulla on nyt yllättäen nälkä, mitä mulla aamulla yleensä ei oo. No okei, kello on kohta 11. Mutta voisin syödä peräti jotain aamupalaa. Yleensähän mä en syö. Mutta varmaan vaan jotain jogurttia myslille. Ja katsotaan sitten, lähdekö mä ulkoilemaan ton Santun kanssa, kun se huutaa tuolla ulko-ovella. Mennäänkö ulos? Se olikin Nyytti, joka tuossa ovella huusi, niin mennään sen kanssa nyt ensin. Santtu katsoo tuolla kateellisena. Hänkin tahtoisi. Näin Santun kanssa sitten myöhemmin. 11:30 oltiin peräti puoli tuntia Nyytin kanssa ulkona. Mä siinä samalla vähän poistelin puhelimelta videoita, että saan tallennustilaa. Ja joo, mä taas sain lisää näitä kaikenlaisia paketteja, pahvilaatikoita. Ja täällä on aikamoinen sekamelska, kuten näette. Niin jospa nyt järjestäisin niitä vähän tänne paremmin, jotta täällä ei olisi tällainen kaos. Ja varsinkin kun nää on nyt tässä edessä ja mun pitäisi päästä umpelemaan. Nyt on järjestetty niin hyvin kuin nämä tänne mahtuu. Joo, aika paljon on nyt kertynyt kaikenlaista
Eli näitä käytetään just verkkokauppatilausten lähettämiseen. Mieluummin kierrätyspahvilaatikoita kuin ostetaan uusia, vaikka on mulla tuolla noita uusiakin, koska ne on sellaisia koko ajan, että no näistä isoista ei saa sellaisia askarreltua. Ja näitä siis tulee ihan, no paitsi mieheltä, myös hänen vanhemmiltaan ja sitten mun vanhemmilta esimerkiksi. Nyt on taas vähän siistimpää. Ylhäällähän on vielä tilaa, mutta sieltä on aika epäkäytännöllistä ottaa, niin no jos tänne nyt tulee vielä lisää laatikoita, niin sitten pitää laittaa niitä tonne ylös, mutta niin kauan kun täällä saadaan jotenkin järkevästi, niin ei tarvitse laittaa tonne ylös. Ja nyt kun tehtiin tänne vähän tilaa, niin täällä on nämä kynäkeppareiden palat valmiina odottamassa ompelua, niin ei muuta kuin lähdetään ompelemaan. Nämä on molemmat tällaisista fliisapaloista, mitä mulla oli tuolla. Tulisi harmaa ja sitten tällainen niin kuin vaaleanruskea. Kynäkepparit ommeltu. Ja kuten mä vähän sanoin, niin tänään on sellainen päivä, että motivaatio ei niin riitä kauan yhden asian tekemiseen, jotta lähdetään sitten vasta myöhemmin. No, käännetään ja täytetään nämä kynäkepparit, mutta nyt mä menen varmaan koneelle. Nopeasti vilkaistaan, onko uusia tilauksia jossain. Ja voi olla, että pidän toisen pelitauon nyt tässä jo. Nyytillä on vilttituokio. Kauhean maukuminen tässä, kun toi viltti oli tässä tuolin selkänojalla, niin laitoin sen tuohon maahan ja Nyytti on nyt siellä rullalla. Kuten ehkä näette tuosta hännästä, joka sieltä pilkottaa. Päivän kolmas juoma, ihan vaan vettä tällä kertaa. Tällä kertaa pelasin Equinox-peliä, eli Equinox Homecoming. Tein siellä päivittäisiä viikoittaisia tehtäviä. Ja Nyytti on tässä seurana. No niin, kello 1 ja mä menen varmaan tekemään jotain lounasta tässä kohtaa. Tiedänkin mitä syön. Mun pitää paistaa loput nakit tuolta, koska niissä on päiväys tänään, että ei mene haaskaan. Sitten mä varmaan teen jotain kotiaskareita tässä, koska kuulemma Laurin kaverit tulee tänään pelaamaan lautapelejä. Vähän jotain siivailen. Lauri saa kyllä ihan itse tehdä niin kuin pääsiivousjutut, mutta jotain teen tässä kuitenkin. On kyllä ravitseva puoli pakettia nakkeja, mutta ei voi mitään, pitää syödä, ettei mene vanhaksi. No, nyt saa yhden, jonka mä tiputin, tai 1,5. Kiva kun tuut siihen niin. Karvan lähtöaika ei mulla musta paita santtua. Tää niin kuin mä istua kunnolla. Eikö? Voi että. Voi että. Kyllä nyt iski rakkaus sulla santtua. Vai niin? Siinäkö sä oot? Mihin sä oot menossa? Kuule pulla. Vai kuule karvakatti. Ihana karvakatti sulle, joo. Lounas syöty. Mä vastaan tästä nopeasti yhteen kyselyyn ja näitä karvoja on joka paikassa. Niin. Sitten mä varmaan vähän koitan tyhjällä puhelimesta kuvia ja videoita, että saataisiin taas tilaa tämän päivän kuvaamisia varten, koska muisti on tällä hetkellä aivan täynnä. Mä oon kuvannut tosiaan aika paljon lyhytvideoita, niin mulla on tosi paljon videoklippejä täällä, niin siivotaan vähän niitä. 13.40. Käänsin nämä kynäkepparit oikein päin. Lähdetään täyttämään ja Nyytti yrittää tuolla päästä viltin sisään.
5 minuuttia ja molemmat täytetty. Vähän pitää vielä muotoilla paremmin. Seuraavana olisi sitten korvavien teko. Tässä välissä me lähdettäisiin käymään ulkona. Haluatko Santtu mennä ulos? Haluatko? Mennäänkö ulos? No niin, mennäänkö? Mentäisikö me metsälenkille taas tänään? Tullaan tänne meidän kenties tulevaisuuden jonkin sortin maastoeste tai maastoradalle, jota eilen tässä vähän suunnittelin. Heittelin näitä risuja tästä sivuun. Mahdollisesti joskus tänne jotain. Täällä menee näitä tosi hyviä polkuja. Toki ne nyt on tuolla risujen peitossa, niin ei oikein näe, mutta ympäriinsä täällä menee. Toki tää on aika mäkistä, että ei nyt mitenkään hirveän kovia vauhteja täällä saa, mutta jonkin näköistä maastorataa ehkä mahdollisesti sitten joskus. Onpa sun häntä pörröinen. Onko sun kylmä? Mikä siellä näkyy? Nyt ollaan oikein metsässä. Ei olekaan täällä puolella vielä käyty ikinä. Ja kuule Santtu, älä mene sinne alle. Älä kovimmin sinne. Mut joo, eiköhän me suunnata tästä kohta taas sisälle päin. 1:02. Ulkoilut ulkoiltu. Nyt mä lähden ompeleen näiden korvia, koska oikein ei ole niin kuin motivaatiota, niin katson tässä samalla sitten jotain videoita. Eli istutaan nyt tietokoneen ääressä sitten. Käännetään ensin korvat ja sit lähdetään ompelemaan. Ja tää nyt oli vähän odotettavissa, että jossain kohtaa taas tulee tällainen päivä, että ei niin kuin oikein meinaa olla motivaatiot mihinkään. Koska mulla oli tosi monta päivää, varmaan melkein viikon verran sellaista, että niin kuin oli ihan super paljon motivaatiota ja mä tein ihan tosi pitkiä päiviä. Just suunnittelin niitä kaikki uusia myyntivarusteita, mitkä mä oon lisännyt nyt verkkokauppaan. Ja sitten tietysti tein niitä tilareita. Ja ne tilarit valmistukin noin viikossa, mikä on aika nopeasti. Ja sitten mä tein ihan tosi paljon kanssa videohommia, editoin, kuvasin niitä short-videoita tosi monta. Niin nyt on vähän sellainen epämotivoitunut olo, kuten sanottu, niin odotettavissa oli. Ja ei tää nyt niinku ole mikään älyhuono päivä, että ei olisi yhtään mihinkään motivaatiota. Joten en mä tässä niinku itseäni pakota tekemään töitä tai mitään. Mutta huomaatte, että pidän paljon enemmän just jotain pelitaukoja. Pelaan enemmän kuin sit niinku normipäivänä. Ja muutenkin teen tässä niinku kaikenlaisia muita asioita kesken kaiken. Mutta tällaista tää välillä on. Ja no, viikonloppuna nyt varmaan onkin ihan lupa ottaa vähän rauhallisemmin. Tästäkin suht normipitkä työpäivä, eli se 8 tuntia tulee loppujen lopuksi. Koska tästä nyt jatkan tosiaan illallekin tietysti töitä. Yleensähän mä teen, no siis vähintään sen 8 tuntia töitä päivässä, mikä on niinku se normaali. Mutta aika usein teen myös paljon enemmän. Tää mun työ on tästä paljon joustavampaa, että mä pystyn sit niinku kesken päivän pitää taukoja. Voin käydä kissojen kanssa ulkona tai pitää vaikka tunnin pelitauon yhtäkkiä, koska sit mä jatkan niinku illalle töitä. Ja tää on mun mielestä tosi hyvä, koska jos tulee sellainen kohta, että tuntiin ei ole motivaatiota tehdä töitä, niin kannattaako sitä sit niin kun pakottaa itseänsä niin kuin normitöissä tehdään, jotta on pakko vaan tehdä töitä nyt se 8 tuntia putkeen, koska mun mielestä on paljon parempi se, että no, mä voin pitää sit sen tunnin tauon ja sen sijaan, että mä pakottaisin itseni tekemään töitä ja sit se laatu olisi huonoa ja se lopputulos ei olisi hyvä ja ylipäätään se, että sille ei kyllä aika nopeasti katoaa motivaatio työntekoon ja se ei ole enää sellaista kivaa. Tää on niin kun, ei tunnu työnteolta tavallaan, koska tää on just sitä, mitä mä niin kun tykkään tehdä. Sitä saa tehdä just niin paljon tai niin vähän kuin haluaa. Ja mun tapauksessa niin paljon kuin mä haluan. Korvat ommeltu. Tehdään näille vielä joku pienet merkit. Ylipäätään mä oon sellainen ihminen, että en mä niin kun osaa oikeasti istua paikoillaan. Jotta vaikka mä nyt katsoisin jotain videota, niin kyllä mä niin kun siinä samalla aina teen jotain. Jotta vaikka mun elämä onkin hyvin työntäyteistä, niin tää työ ei kuitenkaan ole mitään pakkopullaa ja on siis ihan todella sitä, mitä mä tykkään tehdä.
Poniilla merkit, harmaalle tein läsin, ruskealle sitten isomman tähden ja turvapilkun. Ja ajattelin, että voisin jommastakummasta nyt tehdä vihdoinkin avaimen peräkepparin. Ne on ollut aika kauan suunnitelmissa. No siitä lähtien, kun mä tein ekoikynäkeppareita, jotta toisesta näistä voisi tehdä sitten avaimen peräkepparin ja lisätä ne valikoimaan. Nyt pieni SSO-pelailutauko. Elikkä Startuplessakin tein päivittäisiä asioita, vähän kouluttelin mun hevosta. Ja sitten tässä välissä Lauri tuli myös kotiin pelailun jälkeen kello 4. Alettiin siinä vähän enemmän siivoamaan. Mä pesin kissojen kipot sun muuta. Ja sitten siinä alkoikin ihmisiä jo tulemaan. Mun päivä tosiaan jatkuu suht normaalisti nyt tästä. Mä en aio näihin pelailuihin osallistua tällä kertaa. Sitten Lissulle iski joku kauhean maukumistuokio tossa. Ja hän oli niinku tuossa ulko-ovella menossa ulos taas kerran. Ensimmäistä kertaa Lissun kanssa täällä ulkona. Se ei ole tähän mennessä halunnut ulos. Tai jos se on halunnut, niin ja ollaan niinku menty ovesta, niin se ei ole siitä eteenpäin halunnut mennä. Vaikka on niinku yrittänyt kantaa sitä, niin ei kauhealla paniikilla sisälle. Mutta nyt sitten niinku yhtäkkiä hän päätti, että hän uskaltautuu nyt. Lissu on varmaan vuoteen käynyt ulkona. Vuosi sitten siellä vanhassa paikassa varmaan ollaan viimeksi käyty. Nyt hän rohkaistui. Oltiin noin vartin verran Lissun kanssa ulkona. Eli nyt on poikkeuksellisesti kaikki 3 kissaa ulkoilutettu tänään. Jatkoin 5 maissa sillä, että mä latasin kamerasta kaikki tiedostot tonne tietokoneelle, jotta voisin alkaa editoimaan tätä videota. Ja samalla kun ne latautui sinne, niin sit mä tein noi tilausohjat, jotka tuossa oli. Ajattelin, että mahdollisesti huomenna kun mä menen postiin, niin nämä olisi sitten myös postitusvalmiina, jotta sen takia nyt tein sitten yksittäin. Eli ihan perusliimattiin tietysti osat ensin ja sitten mä ompelen, jotta ne pysyy varmasti kasassa. Sitten pakattiin tilaus ja mulla on tuossa nyt muitakin tilauksia odottamassa lähettämistä, lähinnä etsitilauksia. Ja yksi niistä oli tullattava kirje ja sitä varten, jos mä menisin huomenna sinne postiin, niin tullasin sen tossa. Elikkä se meni Sveitsiin. Sitten vähän iltapalaa, tollasia suklaanaksuja ja juomana tällä hetkellä oli ihan Pepsi Maxia. Sen jälkeen sitten aloinkin editoimaan tätä My Daytä. Elikkä ensimmäisellä edittikierroksella aloitetaan. No sellaiset klipit, jotka on pääasiassa puhetta, niin mä leikkaan ne ääniraidan mukaan. Sitten sellaiset klipit, jotka tulee olemaan nopeutettuja. No, nopeutan ne tietysti ja leikkaan sieltä turhia kohtia pois. Elikkä tää eka edittikerros on aina tällainen, niin kun leikataan se video ja sitten just katsotaan noita ääniraitoja jo vähän kohdalleen. Leikataan tyhjiä kohtia pois ja tällaista. Sitten 6:45 pidin siinä vähän taukoa. Mun piti Laurille tulostaa jotain juttuja. Päätin lähteä kasaamaan parit tilausvarusteet. Eli mulla oli tuolla tollanen täydellisen pituinen nauha harmaata, josta tehdään vaan ohjat. Ja sitten noista violeteista tekisin jonkinnäköiset suitset. Mutta ensin piti niihin päällystää kuolaimet. Ja mä nyt en tänään lähde niitä kasaamaan, että jää sit huomiselle. Tai siis kasaan ne ompeluklipsulla, mutta en niinku liimaa, enkä tee valmiiksi. Varsinkin nuo suitset tulee olemaan hyvä lisä sitten johonkin vähän halvempaan mysterypäkiin, varsinkin niinku ratsastusvarustepäkiin, koska jos joku ostaa vaikka jonkun 20 ratsastusvarustepäkin, niin siihen on aika hankala saada 3 asiaa. Tai sit vielä joku 15 tai 10 euroa, niin joo. Koska ratsastusvarusteet on just vähän kalliimpia yleensä, ne on monimutkaisempia suitsia, martingaleja, jne. Verrattuna sitten niihin tarhavarusteisiin, jotka on halvempia, riimuja, naruja sun muita. Koitan nyt sitten tehdä näistä jäämänauhoista vähän halvempia suitsia myöskin. Suitsimalliksi meillä pääsee tänään Tune ja näistä tulee joko turparemmittömät tai jopa enkut. Riippuu vähän miten näitä nauhoja riittää. Otin tällaista 2 violetin sävyä tähän. Sitten sen jälkeen 7 taas jatkettiin editointia. 45 minuuttia, eli samaa My Daytä. 20:08 päätin, että pelataan nyt vielä yhtä peliä, eli Red Dead Redemption 2. Ja muuten mulla on myös pelikanava olemassa nimellä Kata to Plays. Se on linkattuna tonne videon kuvaukseen myös, jos teitä kiinnostaa tarkemmin mun pelailut. Keskityn tietysti siis hevospeleihin, mutta välillä myös jotain muita eläinpelejä, niin käykääpä katsomassa Kata to Plays. Sitten vielä 1,5-tuntinen editointia 8:30–9:00. Päästiin jo
aika pitkälle tämän videon editoinnissa. Ja siis tietysti mä nyt oon tässä kuvannut vielä paljon uusia klippejä, että huomenna sitten jatkan niiden editoinnilla. Mutta oikein hyvään malliin jo päästiin. Noin 9:10. Oli vähän sellainen kohta, että lopetan työnteon nyt. Ja yleensä mä menisin tästä suht pian nukkumaan, mutta koska talo oli täynnä ihmisiä ja nyt oli vielä monta tuntia, niin mä päätin, että mä teen mun kanavatyötä. Tosiaan oon lapsena tämän aloittanut ja nyt aikuisena oon vähän sitä jatkanut. Ja nyt sitten niin kuin eilen muistin, että voisin itse asiassa tehdä tätä. Ei tässä nyt enää ihan hirveästi ole tekemistä. Tää on tällainen, jossa on niin kuin, heppa karsinan oven takana ja sitten tuossa alhaalla on koira. Ja itse asiassa jatkuin aika kauan, nimittäin 11 astin, eli melkein pari tuntia. Ja katsoin siinä samalla YouTube-videoita ja myös yhtä live-striimiä. Ja saatiinkin aika hyvä määrä tätä kanavatyötä tehtyä eteenpäin. Sitten viimeisen tunnin, koska mä en jaksanut tehdä mitään, ja mä odotin, että saan vielä niin kuin ruokaa, kun Laurin piti grillata, mutta pojat sinne sauno vielä, niin olin puhelimella sitten, selailin Instagramia lähinnä, ja sitten syötiin vähän vielä grillilihaa siinä ennen kuin mentiin keskiyöllä nukkumaan. Yleensähän mä, ennen nukkumaan menoa mä selailen vähän puhelinta, mutta ihan maksimissaan joku vartin verran, jos sitäkään, mutta nyt niin kuin melkein tunti, joka on tosi poikkeuksellista. Ja muutenkin tämä loppupäivä nyt oli vähän poikkeuksellinen. Yleensä mä en valvo näin myöhään, että menen joskus 10, viimeistään 11 mais sitten nukkumaan. Mutta koska tossa oli noi vieraat nyt, ja ne piti siinä vähän meteliä, niin en sitten päässyt aikaisemmin nukkumaan. Mutta joo, paljon kiitoksia videon katsomisesta. Toivottavasti tää nyt oli mielenkiintoista katsottavaa, vaikka tää olikin tällainen vähän enemmän niin kuin, henkilökohtaisiin asioihin keskittyvä video. Yleensä mulla on Maidelläkin ollut tosi paljon työntekoa. Maidella nimenomaan on tarkoitus näyttää mun normaalia elämää, kun taas sitten Work with Mellä nimenomaan näytän vain keppihaustöitä. Jotta toivottavasti tykkäsitte, maideita on ihan tosi paljon kyselty. Tulee ehkä vähän liian harvoin näitä maideita. Mitä te olette mieltä? Muistakahan jättää kommenttia, tykätä videosta ja tilata mun kanava, jos ette ole jo tilannut. Niin ja menkää sitten katsomaan mun muita videoita. Ei muuta kuin nähdään ensi videolla ensi viikolla. Moikka!